porukka jammaili mukana myöskin ja päästään myöhemmin vielä nauttimaan lisää tanssista ja vähän itsekin osallistumaan. Missä olet? Kuulemma tänään aikaisemmin oli käynyt eräät nuoret miehet ihastelemassa tätä kyseistä instrumenttia, johon Maarit taas puhaltamaan. Eli kyseessä on shofar, joka on oinaan sarvi ja se on Jumalan kunniaksi tähän puhalletaan. Se muistuttaa meitä myöskin siitä Jumalan yhteyteen tulemisesta. Se kutsuu meitä sydämen nöyryyteen ja kiitokseen. No niin, vauhdikkaasti on saatu vappukarkelo käyntiin ja nyt kutsutaan tämmöinen vauhdikas mies tänne Österille. Hän on nopea mies, kun hän kertoo olleensa aamulla Tampereella ja nyt on jo Rovaniemellä. Tervetuloa Martti Falkki. Ja Martilta tulee sanaa ja rappia. Ei muuta kuin pannaan... Miten se on? Jou, ole hyvä. Hei Rovaniemi, aivan mahtavaa saada olla täällä vappuna. Ja niin kuin tuossa kuultiin, tää on työläisten juhla, tää on meidän kaikkien juhla, sinun ja sun vieruskaverin. Ja mä tulin tuolta itse asiassa, niin tulin tuolta Afrikasta. Juuri oltiin siellä Etelä-Afrikassa, olin vihkimässä siellä 11 pappia, virkaa ja piispan. Ja siellä oli koko pitkä perjantai-yön Jumalan palvelus. Se alkoi illalla 8 ja päättyi aamulla 5:30 ja räpin tahtiin siellä 83-vuotias yksi afrikkalainen mummeli jammas mun kanssa ja 90. Eiköhän mä panna Rovaniemi liikkeelle, morjesta sun kaveria ja sano, että hei, siunattua vappua. Nyt saa päästä, ei tarvi olla suomalainen, nyt voi oikein ottaa. Ja hei, mä näytän mistä mä saan tänne. Tuppa vaikka sinä tänne. Mä näytän miten Afrikassa tervehditään. Eikö täällä tapahtunut mitään? Kyllä mä suomalainen tervehtii tällä näin, että no vähän häthätää, mutta afrikkalainen kun tulee, niin ne jammailee näin oikein kunnolla ja sitten ne paiskaa kättä ja veivaa ja ottaa kädestä kiinni ja sitten vielä peukulla. Näin katon ja sitten me ollaan kavereita ja sitten ne ottaa vielä näin. God will lift you up. Jumala tulee nostamaan sut ylös. Mä oon tämmönen 60-ikäinen kaveri, mutta mun vaimo sanoi, että Taiwanista on semmonen ihmeellinen. Että ei hänkään olisi uskonut, että hän kuolee räppärin vaimona vielä. Ja kuka sä oot? Mitä sä teet? Minne sä meet? Sua kantaa elämän syvemmät veet. Tää usko ei ole mitään luulemista, vaan tää on Jumalan äänen kuulemista. Ja kun sä dokaat, ja kun sä mokaat, ja vie vieraan muijan pokaat, ja kun sun koko elämä menee ihan vikaan, ihan katuoja, niin ylhäinen faija kelaa sun hommat hima. Jeesus on mun juttu, onko se muuten sulle tuttu? Jeesus on mun juttu, onko se muuten sulle tuttu? Hei, ottakaa naapuria. On muuten tuttu. Hei, amen. Nyt sä voit päästä palloille ihan kivasti. Ja kun me ollaan tällaisessa kansainvälisessä hubissa täällä Rovaniemellä. Me ollaan täällä Rovaniemellä, niin me voidaan ihan englanniksi vetää. Kuinka moni teistä on joskus kuullut rappia? Hienoa, täällä on sitten ammattilaisia. Kukas tulee tänne ja haluaa tulla taustalaulajaksi? Noniin, otetaan semmonen. Tää on ihan helppo. Mä opetan kertosäkeen englanniksi. Niin God's kids gotta get up,
God's kids gotta get up. God's kids gotta get... Eli taivaan iskän nappulat vauhdissa. God's kids, Jumalan kansa herätkö. God's kids gotta get up. God's kids gotta get up. God's kids gotta get up. Your faith gonna move a mountain. Your faith gonna move a mountain. God's kids gotta get up. Hei, ottakaa kädet mukaan, saadaan kivaa vappuliikuntaa. Eli vasemmalle. God's kids gotta get up. Noniin, ihanasti. God's kids gotta get up. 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 God's kids gotta pray. God's kids gotta pray. God's kids gotta have a faith in Jesus. God's kids gotta read the Bible. God's kids gotta forgive. God's kids gotta forgive. God's kids gotta forgive. God's kids gotta forgive. Amen. Okay. Ei ole vielä ihan tää routasulat. Hei, ihan mahtavaa saada olla täällä ja mä oon tosiaan Falkin Mara ja baptistipastori ja Tampereelta ja saanut tehdä nuorten parissa paljon töitä. Ja mä dikkaan Jeesusta tosi paljon ja mä uskon, että Rovaniemi tarvitsee rukousta, Rovaniemi tarvitsee taivaaniskaa ja Rovaniemen jokainen kristitty, me tarvitaan toinen toistamme. Eikö niin? Anna mulle J. Ei ihan kuulu. Mulla ei kuulolaite vielä. Anna mulle J. Anna mulle E. Anna mulle E. Anna mulle S. Anna mulle U. Anna mulle S. Mikä on, joka rakastaa Rovaniemeä? Mikä on, joka pelastaa Rovaniemen? Aamen. Hei, annetaan mahtavat aplodit. Tuolla oli oikeastaan ihanin tarina Johannespurista. Tuon terveiset, niin semmoset ihanat. Onko se toinen mikki vai? Joo, tää on parempi toi. Vaimokin sanoi aina, lähetti tänne siunaavin terveisin tänne Rovaniemelle, niin sanoi, että kyllä Marra pitää olla narulla sidottu johonkin kiinni, ettei se lähde ihan, muuten lähtee ihan lapasesta, niin tää kuuluu paremmin ja ihanimmat terveiset niin tuolta Etelä-Afrikasta, niin mä tapasin semmonen kuin Kaijus ja Ledu, kaksi semmoset kaksoisveljekset. Ne oli 29-vuotiaat kaverit ja heidät oli hylätty Johannespurin kaatopaikalle semmosena ihan pieninä vauvoina. Ja he on koko ikänsä taistellut siellä jätekasoja ja muita penkomalla ja 14 vanhana pastori Joel oli sitten ottanut heidät seurakuntaan. Nyt ne oli käynyt korkeakoulun läpi ja molemmat veljekset samaan aikaan valmistuivat papiksi. Mä sain vihkiä heidät pastoreiksi tasan viikko sitten, viime sunnuntaista viikko takaisinpäin. Ja nyt ne on 29-ikäiset kaverit ja mun täytyy sanoa, että mä oikein ihmettelin. Sieltä tuli apteekin hyllyltä nää Raamatun lauseet ja sana hymyilee kun Hangon keksi, niin se on aika vaatimaton siihen. Se oli ihan pelkkää yhtä hymyä ja kaikkea mitä he näki, että joku tarvii apua tai jossain. Ja sitten he otti mut vierailemaan siellä slummissa ja jokaisen nuoren, joka oli yksinäinen ja jokainen, joka oli semmonen, että tarvis vähän apua, heti vaan mukaan, että hei, tuukko kirkkoon ja täällä olisi vähän apua ja mitä sä tarvitset. Pojilla on semmoinen unelma, että ne tekee 10 000 kotia sinne slummiin. Ja ihana toinen tämä Ledu-niminen kaveri niin menee naimisiin Lesotosta olevan nuoren naisen kanssa, joka
myös hänet siunattiin seurakunnan työhön. Ihan kuvan kaunis. Voisi olla vaikka jostain missikilpailusta, kukaan ei tiedä, että siellä Nummista. Niin se ei ole merkittävää, mistä sä oot tullut, mitä sun elämässä on tapahtunut, vaan sillä on merkitystä, että sä annat Jumalan koskettaa sua tänään. Mä oon tuomassa hyviä uutisia tänne ja tuolla kun mulla oli pastorikaveri, oli Suomesta mukana siellä pitkä perjantai yörukousmessussa, niin siellä pistettiin jalalla niin koreasti, että tää sanoi tää mun pastorikaveri, että onko mä eksynyt, että mä luulen, että mä oon niinku Rion karnevaaleissa, että täällä on semmonen meno, että eikö se pitkä perjantai ole semmonen, että ollaan hyvin hartaasti ja synkästi. Niin sitten siellä pastorit tuli sanomaan, eihän me juhlita sitä, mitä sieluvihollinen teki ristillä. Me juhlitaan ylösnoussutta Kristusta ja niitä hyviä tekoja, että sille ei ole merkitystä, mitä sun elämässä on käynyt. Meistä jokainen on epäonnistunut, meistä jokainen on kohdannut kaikenlaista asiaa. Ja mä voin sanoakin tässä pastorina, että jokainen 50 rajapyykin saavuttanut henkilö, niin jollain elämänalueella, talouden, terveyden, ihmissuhteiden, niin jollain näillä sektoreilla on ollut joku häiriötekijä tai megahäiriötilanne. Mutta Jumala haluaa puhua sinne ja sanoa, että annetaan anteeksi nämä asiat, mennään rohkeasti eteenpäin. Ja sitten oli jännä niin siellä 3 aikaan yöllä pitkäperjantaina, niin ne innostui niin valtavasti siitä räpistä, niin siinä tuli semmonen, että God's kids gotta forgive. Ne pomppi varmaan tunnin siinä. God's kids gotta forgive. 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 Eli taivaallisten lasten pitää antaa anteeksi. Antaa itselleen, antaa kaikille. Eikö ole vapauttavaa? Hienoa. Ja mä uskon, että tää Rovaniemi on tämmönen, täällä on eri seurakunnista. Mä näen näin, että Rovaniemi on yksi Jumalan perhe. Sano aamen, jos sä uskot tähän. Kuuluu aika huonosti. Aamen. Onko Rovaniemi yksi Jumalan perhe? Aamen. Aamen. Kiitos taivaan iskälle. Koska ei ole täydellistä seurakuntaa, eikä täydellistä pastoria. Yksin Jeesus on täydellinen. Mutta se, että me voidaan olla yhtä, me saadaan siunata ja mä oon ruvennut rukoilemaan, tiedättekö te, joka päivä Rovaniemen puolesta, erityisesti nuorten puolesta. Ja mulla on semmonen ihana unelma, että tänne tulee kato ulkomailta ihmisiä paljon. Ja ne tulee tänne tapaamaan joulupukkia ja näkemään revontulet. Mutta mä haluan nähdä sen, että ne tulee tänne löytämään elämäänsä tarkoituksen, ne tulee löytämään tien Jumalan luokse ja olkoon se revontuli vähän niin kuin niille viisaille miehille se Betlehemin tähti, niin johdattakoon se Jeesuksen luokse nää ja sä voit olla siinä avainasemassa niin toivottaa tervetulleiksi näitä ulkomaalaisia, jotka tulee. Saa ne käydä siellä joulupukin pajassa, ei siinä mitään. Mekin käytiin joulupukin pajassa joskus ja Ermolasten kanssa niin viemässä joulupukille lahja ja sanottiin, että rukous on se asia. Että me ei tarvita niitä niin sanotusti niitä asioita, mitkä on ehkä maallisia. Me tarvitaan toinen toisia, me tarvitaan rukousta. Ja mä en tiedä, joku teistä on ehkä nähnyt muun muassa, hei, huomenna illalla, kun mä lennän täältä Helsinkiin, niin me ollaan koko yö telkkarissa ja otetaan vastaan puhelinsoittoja ja siellä ihmiset soittaa, oli ongelma mikä tahansa, niin erityisesti Jeesus tulee olohuoneeseen ja kohtaa sut ja niin vaikeita ongelmaa ja asiaa ei ole, että hän ei voisi viedä meitä loppuun. Mä en kerro sen enempää mun lapsuustaustasta. Mulla on tosi rikkinäinen ja vaikea lapsuus. Mä luulin, että mulla on ihan oikea veli
12 vuotta vanhempi, niin paljastui, että hän on velipuoli ja hänen oma isänsä oli laittanut 5-kuukautisena tämän Yrjö-veljen roskalaatikkoon yrittänyt tappaa ja sen jälkeen teki itsemurhan. Siellä oli tämmöinen sukukirous ja asiat takana. Ja sitten kun mä olin 7 vanha, niin me ei oltu mitenkään kauhean hengellinen koti, niin mä muistan pienen pojan rukous oli, että Jumala, älä anna mun tulla hulluksi. Sitten veljen tiet vei välillä tekemään itsemurhaa ja Tammisaaren vankimielisairaalaa ja kaikkia tämmöstä mentiin kauhun tasapainossa koko mun lapsuus. Lapsuus loppui 7 vanhana. Ja tiedättekö mitä? Mun velipuoli pääsi sieltä Tammisaaren vankimielisairaalasta karkuun, liftas rekka-auton kyytiin, päätyi Hakaniemen torille tämmöiseen samanlaiseen tapahtumaan, missä oli Ari ja Krisse, jotka antoi sille lapun käteen, että on sun ongelma tai sairaus mikä tahansa, Jumala voi parantaa. Yrjö meni sinne tilaisuuteen ja hän on siitä asti ollut terve. 45 vuotta. Eikö ole mahtava asia? Ja tiedättekö mitä? Ja kun tänne tultiin, niin Jukka oli tuossa vieressä. Mä juttelin mun Yrjön kanssa. Yrjö oli siellä Narikkatorilla, minne mä olin vienyt meidän asuntoauton. Se on siellä rukoilemassa vähäosasten kanssa ja antanut tätä työtä. Mutta nyt mä kerron sen jäätävän jutun. Sun ei tarvi nostaa kättä ylös. Jos sulla on sisällä mitä tahansa traumaa tai asiaa lapsuudesta, jokaisella meillä on asioita, mitä me on tehty pieleen. Sä voit antaa itsellesi anteeksi, sä voit antaa vanhemmille anteeksi ja kaikki nämä jutut. Niin me oltiin Korsossa joulujuhlassa, niin tiedätkö mitä? Mun isoveli otti mut kainaloon ja mulle tuli se sama fiilis kuin silloin ennen Yrjön sairastumista skitsofreniaan ja tosi masennukseen ja itsetuhoisuuteen ja kaikkeen. Yrjö otti mut kainaloon, muutaman sentin pidempi kuin minä ja sanoi, että anteeksi pikkuveli, että mun mielisairaus varasti sun lapsuuden. Ja mulle tuli se sama fiilis, se sama ihana olo siitä pienestä pojasta, joka luotti isoon veljeen ennen sairastumista. Että siihen voi luottaa ja turvata. Niin mä aloin itkeen siinä, mä sanoin, Yrjö, sun sairaus ei varastanut mun lapsuutta, vaan sun sairaus antoi mulle uskon Jeesukseen. Ja vaikka mä uskoon tullessa silloin sanoin, että musta ei tule ikänä pastoria, mutta toisin kävi. Ja nyt vedetään räppiä. Ajattele, meidän nämä biisit menee sinne Etelä-Afrikan telkkariin ja ne sano, ihan yksi lempibiisi, ne voidaan tuossa kuunnella lopuksi tuolta purkista. Meillä ei ole täällä äänentoistossa ongelmaa. Niin on semmonen, Jumala antoi nämä biisit, niin suomennettuna on, anteeksi mun ihonväri, että silloin kun Jumala loi mut, silloin musta väri loppu, mutta sillä ei ole mitään väliä, mikä sun ihonväri. Nimi Jeesus on kaiken yläpuolella ja sillä ei ole mitään väliä, minne sä oot syntynyt, mikä asuinpaikka, niin nimi Jeesus on sen yläpuolella. Ja älä katso sitä mustavalko-televisioa, anna värien tulla elämään. Mä haluan päättää tämän mun osuuden tässä kohtaa siihen ja sitten vielä rukoillaan, niin vedetään tässä Sä voit olla käsillä mukana, sä voit halata naapuria ja ennen kaikkea sä voit sanoa itselle, että annan itselle anteeksi, kiitos taivaan iskä täydellisestä vapautuksesta, täydellisestä armosta ja siitä, että Rovaniemi saa herätä. Mä luin jotain tilastoja, että Tampereella ja Rovaniemellä on huumeongelmaa ja nuorten kanssa kaikenlaista ja sitten mä luin jostain, että täällä on vähän riitaa tästä turistimäärästä. Ala siunaamaan Rovaniemea, ala siunaamaan näitä turisteja. Ja sano, että kiitos turisteista, että te tuotte tänne hyvinvointia ja kiitos siitä, että te löydätte vielä täällä taivaan iskän. Se murtaa sen ilmapiirin. Mutta nyt, excuse my skin color. When God created me, He was running out of a black paint. But it doesn't matter. What's your skin color? Black, white, yellow, whatever it is. Because name of Jesus is above your skin color. My sister,
my brother, my sister. Stop watching a black and white TV. God wanna put the colors to your life. God wanna have a color for your life. Yellow is the color for the springtime. Green is the color for the summertime. Brown is the color for the autumn time. White is the color for the winter time. Our sins are bloody red, but they come white like a snow. My brother, my sister. Stop watching a black and white TV. God got all colors to your life. It doesn't matter. Hey, get your hands on. Hey, in Africa, when I'm singing, whoa, hey, Starvin, come here. You can. Everybody, this is rap music. You gotta activate. God's kids gotta get up. Your faith gonna move a mountain. Your faith gonna move a mountain. Mä en tiennyt, että tää on kädetty, mutta toi jatkuu. It doesn't matter if you've been born in North Pole. It doesn't matter if you've been born in Rovaniemi. It doesn't matter if you've been born in India. It doesn't matter if you've been born in Japan. It doesn't matter in China, in Africa, because of a name of Jesus is above your birthplace. And it doesn't matter, my brother, my sister, stop watching a black and white TV. God got a colors to your life. God wanna put the big widescreen TV open for your life. Stop watching a 3-inch. This is the problem. Stop watching a 3-inch cell phone screen and let the devil screen over your life. Have a big widescreen TV open for your life. God wanna put the colors. God wanna make a way. You are not the tail. You are the head. You are the winner. You are the conqueror. God wanna open that big door for your life. My brother, my sister. Start believing in yourself. And it doesn't matter what's your education level, because you cannot come to God by explanation. You gotta come to God by revelation. And this fatherless nation need to come back to salvation. Rovaniemi for Jesus. Open up the big widescreen TV and put the colors to your life. My brother. God's kids gotta get up. God's kids gotta get up. Your faith gonna move a mountain. Amen. Hallelujah. Hei, tässä päästiinkin. Kiitos Martille ensinnäkin mielettömästä rätistä ja puheista, kaikesta tästä rohkaisusta, mitä hän on tässä antanut.